tule mennä maastoon pitkästä aikaa. Kiva olla maastossa kyllä sinun kanssa. Sinä olet niin kiltti. No, menepäs. No niin. Mene. Muistatko, miten toijeste mentiin? Hyvä, hienosti. Hyppää vielä kerran. Hei, et sinä nyt kyllä hypännyt. Vähän edes välillä ulkoilua pitkästä aikaa. Koska ei ole pitkästä aikaa mennyt maastoon. Hyvä, hienosti. Mennään takaisin tallille. Mennään tallille takaisin. Ja nyt sinun tuli. Mikä toi on? Mikä toi oli? Apua! Missä sinä olet ollut? Olen etsinyt sinua. Ai. Olin siellä Rambon tallilla tai mikä nyt onkaan. Ei sinne saa mennä. Miksi ei saa? Se on kiva paikka ja minä sain siltä ystäviä. Ei minä ikinä muuten saa ystäviä. Apua! Tuossa on hämähäkki. Roikkuu mussa. En tiedä miksi, mutta nyt se häippää. Nyt lähden lentävä hämähäkki. Joo, mä lähden. Ja minä ai ikinä saa pyytämään sitä anteeksi minulta. Ahaa, suutun kohta. Nyt kyllä lähetään. Vastako sä tulit? No joo, mitänni. Tuolla metsässä näkyy vähän niin kuin olisi ollut taikaivo. Pötyä, ei niitä ole olemassa. No, jaahas. No kun ne ihan varmasti tulee kohta tänne. No, näytä sitten. Onko sulla edes niiden numeroa? Ne ainakin osas puhua. Tiedän sen. Ne osas todellakin puhua ainakin. Terve. Minä olen Miona. Ja tässä on minun lapseni. Hei, mä sain täältä uusia kavereita. Vähän niin kuin mä tunnen noin. Mut heippa, mä lähden pyörällä kotiin. Vastahan sä tulit. Silti. Jaahas, mäkin lähden. Kai mekin sitten lähdetään. Äiti, toinen suunta. Ai, joo. Äiti, odota. Lo.
Täällä on ihan sikapimeetä, mutta mä haluan ystäviä. Haluan vain ystäviä täältä. En tiedä, haluuko ne muut ystäväksi, mutta minä haluan täältä kyllä ystäviä. Onneksi Anni antoi meille luvan tulla yömaastoon. Mikä toi oli? Taasko ne Rambon talli? Eiku siis Annin talliloiset. Sekoitan yhden toisen tallin yhteen. Taasko se? En mä jaksa niitä. Mun lapsikin on ihan sekaisin siitä. Onneksi täällä ei ole ketään muita lähettyvillä. Loppu.